Aletaan olla kielletyn kaupungin porteilla. Onks kielletty olo? On. Mulla on sensuroitu olo. Mä en voi sanoa mitä mä ajattelen ääneen. Saavuttiin Beijingin kentälle, aika hämmentävän näköinen tää terminaali. Odotan ihan sairasta häsläjalaamaan heti kun päästään tosta laukkujen kanssa ulos. Piti siis ottaa pirssi alun perin täältä, kun kuultiin, että on se halpoin. Vittu. Päädyttiin Kerjuulle juna-asemalla. Saavuttiin Beijingiin ja huomaa kyllä, että ollaan Robiikissa, nimittäin hirveä ukkosmyrsky päällä ja yritetään etsiä hostelleita. Ja vitun lämmin, mikä on ihan jees kyllä. Tässä Pekingin sisäpihalla, kun nauttii aamukahvia ja vetelee aamuleipää, niin alkaa tulla semmonen olo, että vähän niin kuin matkalla. On semmonen olo, että olisit matkalla. Unen laadusta päätellen kyllä. Meille oli laitettu tonne paksummat täkit tonne meidän hostelihuoneeseemme. Ensimmäisenä yönä en nukkunut sitten liiaksikaan, koska olo oli koko ajan semmonen, että olisi semmoisessa pienessä taskulämpimässä saunassa. Myöskin sain tämmöiset iloiset ystävät, kutsutaan hyttysiksi, niin ilmeisesti sain joku allergisen reaktion näistä kiinalaisista hyttysistä. Onneksi otin allergialääkkeen, niin sen jälkeen ei ole tullut tämmöisiä mielettömiä verisuonia pitkin meneviä allergisia reaktioita. Punaisen aatteen tukijat ovat perässämme. Meidän täytyy vaieta. Tässä alkaa hengautua täällä Pekingissä, mitä me nyt ollaan pari päivää oltu. Ei ole missään vaiheessa tullut vielä semmoista niinku oikein kunnon väentungosta. Mutta nyt kun päästään tähän turrealueelle, niin tähän kyllä sakki on ihan piponen. Täällä on myös jokaisessa risteyksessä ja ihan missä vaan tämmösiä ihmeellisiä väenohjaus... Karjakarsinoita, niin. Takana me näkyy rakas johtaja, joka vuotisen sotilasparaatin tsekkailee tästä, tarkastaa omat joukkonsa, että vieläkin on pojat miehiä ja miehet poikia. Siinä on perisympaattinen herrashenkilö, jonka suuret harppaukset ja kulttuurivallankumous tappoi miljoonia ihmisiä. Näihin kuvia, näihin tunnelmiin. Tälle härmäläisten tää menu näyttää aika herkulliselta. Tossa on jotain, missä on jotain lentävää lintua vissiin. Metsitäkin vanha-aikaiset, eli sieltä tulee sit jotain, jos tulee. Myöntää, että mä oon kyllä tän elekielen jalon kuningaslajin mestari. Mä sain kanaa. Kyllä tää hyvät näyttää, jotain puttepossua tästä ilmeisesti. Kyllä tää tästä lähtee. Tää savusummu täällä Pekingissä on kyllä tosi hämmentävää, kun ei vaan oo tottunut millään tämmöseen, ettei näe kilometriä pidemmälle. Jonkun smogin takia, come on. Se on myös aika mielenkiintoista, että jos täällä asuisi ympäri vuoden, niin näkisikö täällä sinitaivasta ollenkaan. Mulle se olisi aika mahdoton ajatus asua täällä. Olemme paikallisella ostoskadulla. Silkkikadulla. En tiedä, onko tässä jonkinlaisia viittauksia entisaikojen Silkkitien teenmyyjiin, mutta täällä ollaan. Mä oon siis paikallinen turre loukku. Täältä saa mitä vaan, ja jos ei saa, niin sitä ei tarvitse. Joka puolella lukee, että ei saisi tinkiä, mutta kaikki Googlessa olevat arvostelut on kyllä sitä mieltä, että täällä on 10-kertaiset hinnat, ja jos vaan esität myyjälle muutaman ystävällismielisen kehoituksen alentaa hintaa, niin saat. Kävimme tuossa
Alien Streetillä, eli siis venäläisellä marketilla. Se oli aika hämmentävää kuulla Venäjää solkotettava siellä ihan sujuvasti kiinalaisella aksentilla. Me päässeetkään Venäjästä vielä eroon. Olo oli kuin olisi Mustamäen torilla ollut aikoinaan. Kultaisella 90-luvulla. Meillä olisi koko päivä etetty rättejä hänelle päälle laitettavaksi. Ja sen takia on kierretty näitä kauppamestoja, aika syöpäisiä paikkoja, mutta Hei, käytiin kuitenkin. Ja nyt sitten. Mihinkä sit mentäis? Mikä löytyy kadun toiselta puolelta? H&M. Oletko nyt iloinen? Yes, please. Kiinassa tehty ja Kiinassa ostettu. Tultiin tänne Xihain merelle vähän rentoutumaan ja latailee akkuja. Tuossa on tommonen snäkkikatu kanssa. Käydään kattoo mitä yllätyksiä sieltä löytyy ja vähän viettämässä iltaa. Tää on tämmönen rauhallinen. No, mereksi kutsutaan, mutta vähän tämmönen lammen tyylinen tää. Onko väkevät mätöt? Onko väkevät mätöt? Tuntuu, että sä oot kyllä vinkunut vähän enemmän tässä aterian aikana täällä kanalle. Mä oon vähän chilistä, kuten kuvasta näkyy. Flunssa lähtee. Pekingin kanaa. Chilille.总说不肯割舍，我却不懂如何承诺。爱给的太多，伤到最后是 Meidän piti siis tänään mennä Kiinan muurille, mutta 最后是 suunnitelmat tuhoutui sen takia, koska yksi ystävällinen kiinalainen 我爱 pieni mies piti hieman suurempaa ääntä sitten tuolla hostellissa. Se alkoi kiljua siellä keskellä yötä. 我爱的狼狈， Kaikki heräsi siihen ja sieltä alkoi vinkua siellä muutenkin. Tultiin siis kesäpalatsiin. 说得好美，要为爱沉醉，你却让孤独把我包围。你那么绝对，能爱不能给，和我远走高飞。你那么干脆，你卸下防备，和别人依偎。说得好美，不再让我累，你却让我为你心碎。 Kiinan viimeinen keisari on muumio tuohon taloon. Hänen nimensä oli Hui Hai. Viimeinen keisari. Hui Hain jälkeen sitten villi Kiina loppui ja siirryttiin tällaiseen reguloituun valtiosysteemiin. Ei ole Kiinassa sen jälkeen nähty puisia veneitä eikä rautaisia miehiä. Hui Hai. Forever. And then it goes like